Eikö? Row, row, row your boat. Ai mitä? Nyt käsistä kiinni. Soudetaan matka jatkuvaan. Iloiten, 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 iloiten kotisatamaan. Hyvä! Siellä leikkiikö? Tää on iloinen. Oi, että te mukava, kun ne tytöt on noin kivoja. Käsi. Vai kukka? Soutakaa, souta. Soudetaan matka jatkuvaan. Iloiten, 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 iloiten kotisatamaan. Oh. Mitä teet? Ai jaa. Pitäisikö meidänkin ostaa mansikoita vähän, kun ne on, ensimmäiset mansikat on parhaita. Me voitais hakea Markkumaista muutama. Saatais Markkumaito. Ei Markkumaista vois saada semmosen mansikkailun. Ei mennä sinne, Siri, ei mennä. Vieläkö soudatte? Vielä yksi soutaminen. Oletko se ollut reippaampi sitten vielä ehtiä? No niin. Siitä käsistä kiinni, ottakaa käsistä kiinni. Hame. Onko semmonen? Teillä on sellaiset hameet. Soudetaan matka jatkuvaan. Iloiten, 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 iloiten kotisatamaan. Sääli erottaa. Ei tuo Sirikään tule ikäväksi, se on niin pieni. Onneksi ei ole ensin joku paljon siinä, 2 viikkoa. Niin. Sitten. Hui. Oho. No, äiti on lähettävä tekee bisnestä asuntovälitteen. Niin. Ai nyt te konttaatte. On se jännä, että ne Ja just pääsee aina... Ja kato, kun se on liukas toi keksivät tähän. hame on liukas kontota. Täällä ei ole Elmeri Sen takia kyllä. se Chloe halusi varmaan tuon hameen, kun siinä on tuossa Roksissa tätä keltaista. En mä tiedä, tai mä laitoin niille noin päälle vaan siellä kaupassa noin päin. Lapsetkin on tuot, se on Ja vihreä. vihreitä, niin noi käy niinku tuo keltainen sävykin. Manu on siellä kyyvissä, meidän pitäis kuinka lähteä. Minä sanon hei Pat. Sano hei hei, Chloe.